We're gonna win. Don't wanna be a loser, gonna win. Cause winning really is the only thing. Get out of the way, we're coming in. If you wanna fight, you step inside the ring. Does anybody wanna take a swing? It's gotta be all or nothing. Oh, we're gonna be the champions. Hey, we're going all the way, we're gonna win. Win. We're gonna win. Forget about a draw, we're gonna score. And then we're gonna get a few more. Maybe another one just to be sure. We'll make you look just like an amateur. Until the final whistle hits the wall. And then we're gonna pick you off the floor. We wanna hear the crowd really roar. Yeah, we're coming in, we're gonna win, win. Yeah, we're gonna win. Ja miten päästään tällaiseen kisakuntoon? No ensinnäkin me ollaan treenattu tosi vähän talvella, mutta sitä vastoin sitten taas pyritty tekemään laadullisesti mahdollisimman hyvää duunia. Keskitytty vahvistamaan vielä niitä asioita, mitkä on vähän keskeneräisiä. Ja sitten vastaavasti taas niin kuin jätetty vähemmällä sellaiset, mitä me nyt niin kuin tiedetään. Rennosti nautittua kiltistä ja hyvästä seurasta ja ihmisistä ja niin poispäin. Tää on kiva. No, hunni on arjessa ihan maailman helpoin ja hauskin koira. Se on seuran kipeä lemmikki ja sitten taas töissä tulinen kiihkeä koira, jonka kanssa on niinku helppo lähteä aina tekemään täysiä. Et se on siitä niinku täydellinen kaveri, että se lataa aina kaikki peli. Aino on 7-vuotias setonilammaskoira Narttu ja maailman paras koira. Maajoukkuessa oleminen on oikeastaan ollut mulle se kaikkein isoin haave koko agility-harrastuksessa Ainoan kanssa. Et se on ollut mulla korkein tavoite koko tämän meidän harrastuksen aikana. No Nipsun kanssa vaikeinta on alun perin ollut varmaan se, että mun edellinen koira on ollut selkeästi hitaampi ja semmoinen niin kuin tsempattava ja omalla liikkeellä vietävä, jonka kanssa mä oon ehtinyt ihan joka paikkaa. Ja Nipsu taas on ollut siihen verrattuna tosi nopea, niin mun on pitänyt opetella sen kanssa oikeastaan ihan uudestaan ohjaamaan. Että se on ollut alun perin se haaste ja sitten se, että Nipsu on kuitenkin aika kiihkeä, varsinkin nuorempana oli, niin se oli jonkunlainen haaste. Et nykyään sit lähinnä noi kontaktien treenaamiset semmoiset, että muuten meillä on niin kuin yhteistyö jo aika hyväksi joutunut. Suomen agility-maajoukkue on maailman paras. Mahtava. Jäätävä.